No moro moro, se on Kete taas täällä ja tota Assassin's Creedin osa 4. Ja tuota, nyt olisi menossa seuraava juonitehtävä. Ai niin hetkinen, minä laitoin äsken tuon kudin pois päältä, laitetaan se takas. Ehkä täytyy jotain, mitä tapahtuu. Noni. Nyt näkyy, tuonne pitäisi mennä. Mitäs täältä löytyy? Laatikoita, laatikoita. Sokeri, joo. Mut joo, seuraava juonitehtävä. Tässä tosiaan on tarkoituksena ilmeisesti hommata se iso laiva, joka jäi silloin viimeksi saamatta. Se on, en mä tiedä minkä takia se nyt jossain tämmöisessä paikassa on, mutta onpahan kuitenkin. Mitenköhän tästä pääsee ylös? Tähän ihan kätevä tietää. Mitä se näet? Kauheita kiipeilyä. Ehkä tuolta jo. Joo, tästä näin. Ja tuon. Näin. Tässä onkin astetta jyrkemmät seinämät. Okay. Oho. Oi oi oi, sehän meinas pettää alta koko. No. Kiipeähän nyt kuitenkin. Hei. Arkku oli jossakin. Eikö se ole ylemmä? Piti. Ylöspäin. Ja kamera voisi kyllä kääntyä vielä pykälän verran ylemmäs, niin näkisi, että mihin sitä on kiipeämässä. Ja missä se arkku nyt? Mä sen täällä käydä. No voi perhä. Mennäänkö me ohi siitä jossain vaiheessa? Kyllä mä haluan sen arkun kuitenkin. Oi, oi. Se pitäisi olla kohdilla suurin. Ai se on tää. Aa, sehän oli ovelasta kiinni. No niin. Nyt matka jatkuu. Joutus kuitenkin jossain vaiheessa tulemaan hakemaan tuon sitten uudestaan. Samahan se on tässä samalla kertaa niin hommalle kai. Samalla dramaattiset musiikit tässä on, mutta eikö se nyt oikein mitään sinänsä tapaa. Ei täällä ole joku vihollinen. Viskoja. Lehtissä on luu. Luusta voi ilmeisesti sitten craftingilla tehdä tota, jossain vaiheessa tota, neuloja, joita voi sitten sellaisella puhallusputkella ampuilla. Mut niitäkään ei vielä tässä vaiheessa oo saatavilla. Jaha. Tuleppas kaveri tänne. No. Metästykset täällä on menossa. No ei kun vaan äijää nopeasti. Sehän se idea tässä on.
täällä puissa mikään. Eli täällä on tämmönen joku kukkinen. Tämähän on jännä. Hienon näköistä. Mitäs tuolla? Mennä sinne. Oho! Hei, täällä on tommonen valkoinen tiikeri tai... Mikäs hemmetti tuo nyt olikaan? Oi oi oi, tää tulee päälle. Valkoinen jaguar. Enkihan ottaa sitä riskiä, että se hyökkää. Nimittäin näiden kanssa voi käydä fassista. Mut se nuotti kyllä karkas johonkin ihan täysin. Tää ei varmaan kyllä kerki enää ottaa kiinni. Missä se on? Tuokin pitäis katsoa tästä samalla. Joo, nuotti karkas kyllä johonkin ihan totaalisesti. Mitä nyt joutuu sitten tulemaan kuitenkin jossain vaiheessa takaisin? Okay. Liiankin herkässä näiden äijien henkilön välillä. Missä seuraava on? Ei noilta kaikilta jaksa luutata tuota tavaraa. Tässä menee muuten koko pää. Mitäs tuonne ylös pääsee? Mä en kyllä ainakaan tästä. Jostakin ylös. Ja tästä. No. Ylös. Mitähän minäkin? No nyt on nätit maisemat, mutta otanpas tota screenshotia lähes. Aika mukavan näköistä. No, jos screenshotit saa aina jotenkin tämän kuvan päivitys, niin voidaan mennä ihan päin pyllyä. Oi joi. Kunnon vesipitous. Aika hieno näköistä. Täältä jostakin pitäis nyt sitten löytyä se laiva. Tuollahan tuo näyttää olevan. Sinnehän matkaa vielä vähän hirveästi. Mihinkä tästä pitää mennä? Aa, tänne. Pitääpä sitä olla tässä sokeena. Hetkinen, nythän me tullaan takaisin tänne viidakkoon. Tämähän ihan väärä suunta. Tästä me ei kyllä tultu tänne. Onko tää joku eri paikka? On. No ehkä tänne kuuluu. Aa, täällähän on vihollisia. Joo. Hirvee läjä. Ajautukaas nyt tähän johon. No. No. Eikö tuota voi jatusta? No niin, nyt. Onko tuo vähän kännissä? Taitaa vähän olla. Ehkä se ei tajua, että
sen kaverillekään hassu. No eihän se tajunnu mitään. Kunhan tuo menee ohi, niin vislaillaan taas tuo kaveri tänne. Tulepas sieltä. Omituisia ääniä kuuluu, joo. Noho. Nyt voi tällekin tyypille vislailla sinne. Oikeastaan sehän kävelee täällä puskassa. Tarvii muuta kuin näin. Tää oli joku herra, iso herra, sillä on kaikkea tavaraa. Meillä oli jo kaikkea. On se hele. Jaha. Siellähän on jossakin tommonen ampuja tyyppi. Nää on taas niitä, mistä mä en tykkää päikkää. No sieltähän se jo melkein hokas meitä. Liian pitkälle näkee nuo tyypit. En tykkää. Missäs muu vihollista? Ei näe. Tullutkaan tänne. Olevinaan mukaan huomas näitä, mutta ei sitä sitten kiinnostanut. Ei kai ne molemmat kuulu. No kuulu. Oi henni. No ei täältä näitä löydy. Ampujatyyppi ei näy tänne alas. Mitenkäs me päästään tuonne ylös? Missiin tuosta? Oi oi oi, nyt se tulee tuohon. Ui. No niin, nyt ylös. Ja sitten suoraan tuo ampujatyyppi. Näin. Hetkinen, tuossa olisi kaksi vihollista, ei kehtaa ampua. Sitten se toinen tajuaa. Oho, nyt on molemmat tajuaa. Voi henne. Eihän tämän näin tänne. No, sehän meni ihan mukavasti kuitenkin. Pitäisiköhän kokeilla muuten tuota tätä lehettä. En ole tämmösen kanssa ennen tapellut. Mistä tästä jatketaan eteen? Tästä. Mitäs tämmöisellä kirveellä oikein tehdään? Täällähän on paljon porukkaa. Jaha, pitäis löytää joku tietty tyyppi. Niin se olikin vissiin tuon laivan kapteeni tuo. Dukas vai mikä nyt onkaan. Jaha. Se on tietysti jossain tuolla ihan hirvittävän etäällä. Tuollahan voisi kävästä. No, sinnekin on matka. Joo. Nyt tää menee taas vähän tämmöisessä puskassa istumiseksi, mutta ei voi mitään. Näiden kanssa voisi tietysti myös tapella, mutta on ehkä kivempi mennä tälleen niinku huomaamattomasti. Oi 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 oi, nyt tuli kirveestä päähän.
sehän olikin astetta kovempi vehen näköjään. Mutta tiputellaan se pois. Oho, minnekä se lentää? Tässä joskus tavarat kyllä lentelee ja ukotkin itse asiassa lentelee ihan miten sattuu, kun ne heittää pois tai kun ne kuolee. Oho, oho. Tuonneko ei saanut mennä? Minä olisin halunnut käydä tuolla. No ei sitten. Pääseekö tästä hyppäämään tuonne alas? Joo, pääsee. Noin. Tuolla on rannassa joku yksinäinen tyyppi. Ei kauan. Vaan onpahan komeen näköinen lain. Joo, kyllä tuommoisella kelekaa ajella. Mutta niin. No onko se nyt tuolla jossakin sitten se kahteen kerran? Ja lähtee katselemaan. Puistennellaan sinne. Tällä ei. Kaikki on koton punaisia. Jossain tuolla se sitten varmasti on. Niin joo, jossahan tuo rinkula onkin itse asiassa. Kyllä on tykkiä tässä paatissa, nimittäin ihan joku. Meikäläisen omassa veneessä on vähän vähemmän. Tämmönen on reikä. Saattaa olla taistelussa vähän ylivoimainen alus. Mä haluaisin kysyä täällä piilopuolella. Joo, no niin. Missä niitä ukkereita nyt oikein on? Sieltä löytyy se kapuki itse asiassa. Joo. No kiivetäänhän vähän tuonne ylemmäs. Jostain sieltä todennäköisesti pääsee hyppäämään sen niskaan tai jotain muuta. Täältä kiivetä jonne mastoon. Areenalta laajattu. Joopa joo. Eikä sitä kyllä pääse nyt mihin. Tai pääse. No ei. No on täältä ihan kivat maisemat, kiitos. On kyllä tällä veneellä vähän koko. Voi hyvänen aika. Tämähän on ihan tolkuttoman iso. Mistäs me saadaan tämmönen? Tässä ei ilmeisesti saa ajella muilla kuin tuolla omalla paatilla. Mitenkäs minä pääsen tuommoseen mastoon ylös? Tässä ei mene semmosia... Ei kun tuosta itse asiassa meneekin tuommoinen reikki. Joo. Tästä mennään ylös. Tämä ei huomaa mitään. Mitä? Onkos täällä joku tässä tornissa? Onkos tuonne ylös pääsee? Näin. Täällä on ihan tyhjää. Missä se kapu nyt meni? Voisikohan tästä hypätä sen niskaan? Tai tää on vähän liian korkein. Mikä sitten ranskalainen tyyppi se onkin? Ei kulkeehän nyt kohdalle siinä. Eikö se ole mukaan hypätä tästä vielä kenenkään missä? No ei. Voi hän nyt. Tänne vähän alemmas. This is the last time you will see land for a month.
Tästä voi päätä sen. No niin. Remember the gift you gave me. Mr. Putra has bold as a musket ball and still half as sharp. I'm sorry about this, mate, but I can't risk you telling your Templar friends about me still kicking around. I pity you, Bukenyi. After all you have seen, after all we showed you of our order, still you embrace the life of an ignorant and aimless rogue. What's this? His petty larceny, the extent of your ambition. Have you no mind to comprehend the scope of ours? All the empires on Earth, abolished, a free and opened world, without parasites like you. Que l'enfer que tu trouveras soit le fruit de ton insouciance. No siihen se kuoli. Pitääkös meihin nyt tapella näitä muita vastaan täällä? The Pope is ours! No, saatiin tommonen jumalaton paatti, mutta ite ei vissiin saada sillä ajella. Ei mennyt ihan täydellisesti läpi. No mutta hei, tämä oli aika hyvä pätkä tässä. Pannaan tähän taas stoppia ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Kepe kiittää ja kuittaa ja se on moro.